Ja oikein hyvää päivänvartat katselijat, tästä jatkuu lisää Fatal Frame 2 pelailua, kun se kerran oli niin pelottava viimeksi. Jopa Amarilta kusi tuli sukkaan, kun pelattiin viimeksi tätä hauskaa kuvauspeliä, mutta joo, tuota noinaan, Me ollaan nyt tässä bossitappelussa. Joku ilmeisesti kommentissa möläytti, että sitä ei sit pidä tappaa tai koittaa tappaa. Ja sitten ennen kuin mennään bossitappeluun, niin pitää kiittää kaikki, jotka nyt on yrittänyt edes auttaa tässä FPS-ongelmassa, mikä on ollut, niin se näyttää nyt ihana kevyttä 60 jatkuvasti tuo minun FPS-mittari, niin me koetettiin kaikenlaisia erilaisia vaihtoehtoja tässä laittaa esille ja ei oikein löytynyt vieläkään, mutta nyt kun mä koitin ihan juuri sekunti sitten laittaa uusia asetuksia, niin tässä on vielä se harmittava, kuten näette, tämä ikävä fonttibugi, joka nyt on se pienin ongelma meistä, kun FPS-ongelma totta kai kaikkein suurin, mutta toki mä varmaan pystyisin korjaamaan vielä, mutta mä luulen, että se ehkä saattaa olla korjattu se FPS-ongelma. Se semmonen slowdown, hidastus, movementti aina niitten ghostien tai aaveitten vieressä, niin mä vaihdon tuon scalingin ihan custom-resoluutioon. Se ilmeisesti hidasti niin paljon sitä peliä, että se alkoi tosiaan menemään semmoisessa ihmeessä ilme, mikä nyt onkaan. Tämä suomalainen sana tähän kyseiseen asiaan, se hidastui suoraan sanottuna. Mutta katsotaan tuo radiohomma, mikä myöskin saatiin fluorite, vai katsottiinko me viime jaksossa jo? We promised! Ai jaa. Why? Kyllä me varmaan katsottiin, joo. Koska why, miksi niin? Katsotaan sitä seuraava cutscene tässä uudelleen, koska se oli niin jännittävä. No niin. Ja pelottava. Väitin viime videossa, että eihän tämä pelota yhtään tämän peli, mutta sitten muutaman kerran se kyllä säikäytti pahan päivänä. Ei tämä cutscene nyt enää pelota, koska minähän olen jo tämän kertaan en nähnyt, että työkin olette niin, koska me kuoltiin tähän bossiin. Hullu muija. Ihan hullu. Se huutaa hunajaa. Mutta kuka sen takana on? Ja näytän tässä bossissa sen yhden jutun, minkä vielä huomasin, koska tossa testinautuksen aikana tosiaan testailin FPS, se on vieläkin 60. Ja nyt ei pelota, mä katselen vaan FPS, mutta katsotaas, tää kaveri tosiaan saa tulla viereen, mä kuolen saman tien. Koitetaan se hätyttää pikkuiksi aikaa pois, että mä saan siitä kuva, mä näytän mitä mä tarkoitan. Ai, no, ei otakaan kuva. Mä kuolin siihen. Ihan hetki, tulla takaisin. Mulla onkin quick save tästä kohdasta, niin päästä jatkaa suoraan. Kamera heilu. No nyt se on hyvässä paikassa itseasiassa toi ghost, se on paikallaan tuolla kaikkea, niin koitetaan ottaa kuva, kun se kääntää iljettävän naamansa tänne. Noin. Ja sit siitä tulee tämmönen ihme blokki, että the camera obscura doesn't have any effect. Eli tätä ilmeisesti, ainakin mä oletin, että sitä voi tappaa, ja kommenteissa joku möläytti kanssa, että sitä ei voi ilmeisesti ihan vaan noin vaan vetää päätä irti, joten mennään eteenpäin. Koska täällä on ilmeisesti joku takaovi, josta pääsee eteenpäin. Näin, okei. Okay. Hyvä juttu. Eteenpäin. Itse asiassa on aika pehmeä näköinen tätä grafiikkaakin. Mitäkä voi oikein tälle tein? Mä en tiedä. Jotain tuli tehtyä. Reflected in the light. Stone mirror. When holding this depleted strength can be restored completely once. Aha, okei. Okay. Elikkä se onkin... Mitä? Siis se on joku resurrection itemi.
Revives you one time only when your strength reaches zero. Okei, okay, se ilmeisesti herättää mut henki. Joo, piti tästä kamerasta puhua sen verran, että... mä vaihdoin slow in stunniin. Se oli tosiaan se viimeinen save, niin se oli jossain ihan hemmetin kaukana. Mulla ei ollut mitään uppea tuolla alhaalla, niin mä otin sitten tonne stunniin yhden pointin. Ja toinen pointti pitäisi uppia vielä. Itse asiassa kaksi spiritorppiakin on käyttämättä vielä. Enkä ole niitä laittanut mihinkään, mutta... Säästetään ne nytten ihan huvikseen. Ja mennään eteenpäin. No siellä menee, niin. Kuka siellä menee? Minä itse menin siellä, niin. Ennen kuin jatketaan tästä, niin... Pieni hetki vielä. Mä katson, että onko tässä pelissä jonkinlainen quicksave-nappula, ettei mun tarvitse koko ajan Windowsiin mennä laittamaan sieltä save statein kautta tuoda savea. Tai onhan tosta, tässä totta kai ne save pointit tässä itse pelissä myös, mutta ehkä se on nopeampaa kuin save statein kautta, joten ihan pieni hetki vielä, PRP. No niin. Enpä tosta nopeasti kyllä löytänyt mitään fiksiä sille. Fiksiä, kun siis ihan hotkeytä tai mitään tämmöstä nopeaa pikanäppäintä, mutta eiköhän me jotenkin tästä selvitä eteenpäin ilman savejäkin. Tosiaanhan meillä nämä peliseivit vielä on. Siinä pahvissa mainitaan. Tässä ilmeisesti pystyy seivaamaan, kunhan sanoo siellä. Ja testattiinkin moneen kertaan jo. Sinne vaan, okei, override. Niin jos me kuollaan, niin päästään tästä sitten jatkamaan eteenpäin, vaikka vähän nuo tekstit pukailevatkin sitten ihmeellisesti. Joten sinne näin, sinne päin, mennään eteenpäin, lallallaa, pikku tyttö, hienossa koulutyttö asussaan, koulutyttö. The door is stuck fast. Niin mä kuulun lukkohajalla niinku Silent Hillissä ikään. Ei voi pääse mihinkään oveen, kun kaikki on lukossa, niin miksi ne lukossa? Zombi apokalyptikan aikana pitää, apokalyptikan, hieno sana. Silloin pitää olla tosiaan tiukasti lukossa kaikki. Ja myöhän ollaan sitten missä? Katsotaas vähän karttaa, koska mun semmonenkin löytyy. No. Toi Crimson Butterfly ilmeisesti näyttää vaan, että siellä on save pointtaus. Nyt leikitään Doomia taas tässä pelissä. A book about the village was on the bookshelf. For several days, earthquakes have increased in frequency. At the same time, crimson butterflies are swarming, sometimes blocking out the sun. Somehow, they look sad. Villagers that seem to put their hands together in prayer. The entire village has an air of impending doom. The village is quite fearful of the earth's fury. Perhaps the crimson sacrifice ritual is performed to purify the ground. In the past, every area had some type of crown purifying ceremony. Many of these offered sacrifices to try to calm the gods. If that custom still remains today, it explains the stillness in the village. The twin shrine maidens must be the guardian deities of this village. The guardian deities, the twin shrine maidens, have become crimson butterflies and are returning to the village. You put the Volkhorst notes in your file. Joo. Ei oikein suju taas englanti näin aamuyöstä, mutta kyllä se joskus vielä onnistuu. There are flowers on display in the round, dimly lit window. Sitten tulee joku ghost. Kato vaikka mä zoomaan sinne. Kohta tulee. Mä syö sun pää irti. No. Mä koitin pelastuttaa itteeni tossa, mutta ei onnistunut. Hei, mikä siellä on? Mikä siinä on? No ei siinä ole mikään, niin. Miten minä voisin kuvitella, että siinä jotain muuta onkaan, niin. Saisko tuon bränttäyksen hereille jossain vaiheessa? Voisi jatkaa sitä Neverwinteria kanssa, koska sehän on ollut vähän semmonen... Semmonen hiljas... Missäs täällä on? Täällä välkkyy valo ja mulla näkyy tuo ihme juttu päällä. Se on ollut semmonen ikuisuusprojekti kanssa, mutta se on itse hyvä, että niitä tulee tosi harvoin, niin... Katso, että jaksaa sitten odottaa ihan... Tikki on jossain, että koska sieltä tulee uusia. There's a small doll on the chair. Well, that's pretty fucking scary. Voisi ottaa kuvan siitä. Kohta se herää henki. Nuket on kyllä helvetin pelottavia. Niin kuin varmaan viimeisessä osassa sanoinkin kerran, että nuket on pelottavia. Niitä ei jaksa kukaan katsoa. Ai siinä on joku paikka. Okei, otetaan kuva siitä. Naps. A
different place shows in the photo. It looks like countless handprints on a wall. Minä muistan tuon paikan erittäin hyvin. Mikä toi ääni oli? There's a lock engraved with a diamond stack pattern family crest on door. The key is covered with a dark red substance. Siellä on joku pedofiili tuikkailee sitä tän siskoa. Mitä haluaa kanssa? Joo, toi kuva näytti itse asiassa paikan, jonka mä tiedän jo entuudestaan. Tai ainakin muistelisin, että se on se paikka, mutta nämä mun muistelut aina semmosia kyllä joka pelissä on ollut, että vähän harhaa johtavia. There's something in the drawer. Film can be equipped by selecting camera on the menu screen. Se on jonkinlainen uusi filmi. Okei. Okay. Toikin on semmonen kohta, että et sä voit tietää, että tuolla on joku, kun se ei. Siellä ei ole mitään hehkuvaa sinistä valoa. Mutta se on vähän tämmönen trial and error. Patska taas vaihteeksi. Ne huutelee siellä aaveet ihan ihmeessä, että minä haluan sinun persesi. No ehkä ne silleen kumminkaan huulu. Joo, me täytyy mennä takaisin siinä hetkinen. Miten myös päästä sinne huoneessa takaisin, kun se on se mörk? Niin. Hyvä kysymys, hyvä kysymys. Tosi hyvä kysymys. Ui, saatana. Mä pelästyn tota ääntä. Odotas ihan varmuuden vuoksi tämä homma tässä. Miten mä pelästyn tätä kieltä, en tiedä. Se on niin kova. Vertais uudestaan save tohon. Ihan vaan siitä syystä, että täällä tosiaan... No siihen vaan takaisin. Joo. Do not remove the memory card. Niin. Mullahan memory cardia paljon täällä on kiinni. No, eteenpäin. Jos mä satun kuolemaan siinä ihme aaveessa. Jotain kyllä tällä näppäimistöllä erikoisen hankala väistellä, mutta kyllä Avanin nopeat sormet kyllä tästäkin hoituvat eteenpäin, älkää huoliko siitä. Siellähän sataa ihan vettä. Varmaan tajusitte tuosta ukkosesta, mikä tuolla äsken kuuli. Niin, siellä on meidän aave, niin kato kun se huutaa meille. Minua sattuu. Aiku sattuu niin. Eikö tänne pääse? Ai nyt sinne pääse. Joo. Siinä on taas tosi paljon järkeä. Äsken kun sit yritettiin ton ensimmäisen kohtaamisen aikana tota ovea... Koitti ensimmäisen kohtauksen aikana tota ovea avata, niin sanoi, että This is stuck held by a powerful force. Mikä siellä nyt menee? Hei, mä haluan kuvan. Hei, mä missasin sen. No voi harmin paikka. Mä olisin voinut saada kuvan siitä, niin mun kokoelma. Dragon Lady. Dragon Lady. En mä tiedä, mikä sen kuvan nimi on. Joku semmonen. Ovi aukes. Hello. Mitäs täällä on? You found some camera equipment and film. Acquired the blast probe lens, okay? Raises damage and blast back. Inflicts heavier damage than normal and enables blast back. Forces the spirit back, even when it's not on a shutter chance. To use, press the... Button. Yeah, button. When you have charged two or more spirits power points. While this effect is active, you can inflict heavier damage on the spirit. You can also blast back the spirit even when it's not a shutter chance. Raising the level of this effect. Joo, kyllä nyt tuon tiedetään. Okei. Okay. Jonkinlainen uusi kamera-equipmentti. Blast. Tosiaan tuolla näkyy blasti. No, joo, okei. Okay. Voidaan upata kyllä tuo. Ei kumminkaan kerätä kaikkia noita meidän spiritorpeja, vaan upataan tosta. Meillä on tässä tunnia blasti sitten samalla käytössä. Noniin. Hellurei, missäs me ollaan? No siellä on niin, kato tommonen hieno juttu. Otetaan kuva siitä. Se hehkuu siitä vähän hunajaa. Otetaan kuva.
Sit se meni kiinni. Ei hyvä juttu, hei! Minä puret tuota pään irti ja toinen tulee siihen viereen, hei! Hei! Mulla ei ole tilaa kiteä täältä yhtään. Siinä ton. Ui, kun on lähellä. Verta! Ei, verta! Ei, älä syö minua! Hei, mene pois! Mä en halua sun aitsia mun naamalle. Juokse, tyhmä lehmä. Nyt se toinen tulee sun... No voi perse. Minä syön sinut, niin. Ota sinua pään irti. Hei, juokse nyt pois. Pääsinkö mitenkään karkuun täältä? No en pääse. Just huomasin, että mä olin ihan yksi täällä huoneessa. Odotaan, hörp menisin. Ehkä se auttaa vähän. Pääsen kiteet tänne puolelle. No en pääse kiteemään sille puolelle. Voi helvetti! Tyrkkityy. Oh my arms! Joo. Vitsi, kun on vähän tilaa kiteä. Ei tässä mitään järkeä. No ennäkin yhden kuvan sait siitä. No jes, paljon vahinkoa taas tein. Hyvä. Oi, se on aika lähellä. Fatal frame. No, miten mä ton ohi pääsen, hei? Minä syön sinut. Siitä, ota pään irti. Jos toinen tyyppi vielä. Pääsinkö mä ulos tältä paikasta ensinnäkin? Missä se ovi on? En mä pääse ulos! God damn it. Toi toinen aave lähestyi tuossa ihan vasemmalta. Tiedoks vaan. Se on fader frame. Jee! Liian lähellä! Too fucking close! My arms! Mä tiiän, että sun kädet on vähän poikki, mutta... Ei nyt voi mitään. Missä se toinen on? Älytti! No eikä, kun ei voi päästä karkuun, niin! Paska paikka! Pääsinkö mä tänne oveen, mikä tossa vieressä on? Pääsinkö? Mene. No ei sinne pääsi, se on kuin Skyboxin tiellä. Älä välitä niistä sun käsistä. Ennenkin nähty kuolleita käsiä. No ei osunut, ei tietenkään osunut. Ei, mitään. Hei! Nyt on kyllä pakko ottaa hörppä minisit. Mä kulutan kaikki tässä, kun nää paskia nyt käy mun kimppuun. Ikävä paikka. Siis mun pitää vielä tehdä tämä. No ei se, ei niin. En mä saa sitä kuvaa, helvetti niin. Pitää olla se pää siinä ruudussa, mutta kun ei se, kato niin. Kyllä niitten läpikin voi mennä ihan vaan omani tiedoksi, kun on aaveita sentään. Mitä helvettiä? Kyllä se pitäisi saada kuva otettua siitä, mutta kun ei, niin ei. Pitää olla kato ihan tasan tarkkaa just siinä, missä peli sanoo, niin. Tulis nyt tänne homo. No, ei minä. Nyt on fatal frame, kun se on hyvä. No ei ollutkaan. My bad. Joo, sun kädet on kuolleita, wuhu. Ai ei osunut! No, eihän se osunut niin. Kato, kun se pitää olla siinä ihan kesken. No nyt on, ota takaraivosta kuva. Se on varmaan koresotti, noin just. Missäkä se to... No, tuohan se on, okei. Hei. Pitääkö mun oikeesti ottaa se takaraivosta kuvi, että se kärsii vahinkoa mun hemmetin... Mikä onkaan. Joku kamera. No niin, sinäkin siinä halalle pu... Hienoa hametta siinä, mutta älä nyt tee koske siihen, kun vähän tärkeämpiä asioita keskellä. On kyllä har... Ei! Siinä meni hyvä tilaisu ottaa... Ei, on vielä ai, saatana! Perse! Mä nyt käytän niitä hörppällä merisenä jatkuvasti. Miksi pelintekijät tekee tämmösen paikan, missä ei ole mitään niinku mahdollisuutta kiteä? No voin mä ottaa yhden kuvan ja lähteä hevon helvettiin, mutta se on... Se ei oo mun tyylille alaista. Hei, ota nyt ota se kamera pois kädestä. En minä ota kameraa pois kädestä. Minä olen pikku anime-tyttö, jolla ei ole mitään muuta kuin pieni koulutyttö asu päällä. Ei, älä nyt pois!
tyhmä. Nyt se toinen tulee siihen eteen. Kato, minäkin haluan olla sinä. Vaan parras vanoissa, niin. No sinä siinä. Kato. Ja se häviää se tarketti aina. Älä kuole, kun sinä olet vielä hengissä. Itse asiassa olet kuollut jo monta kertaa, mutta tapas vielä. Miten tuo oli tuplasottinen? En tiedä. No siellä tulee! Sieltä tulee. Helvetti soiko. Just semmonen paikka, missä toi yksi homo teleporttailee vielä. No, teleporttailee. Häviää näkyvistä. Otetaan kuva tosta. Ehkä se kuolee. No ei se kuole niin. Noni, nyt saan siitä kuva. Oliko se... Mitä? Sanoiko, että I'm sorry? Ai! Hei! Nyt jotain rajaa tähän peliin. Helvetti. Minä kuolen. No nyt tuli fatal frame. Mitä eikö se... Oliko se muija, joka kuoli? Ei ollut se muija! Suoraan tuolta hemmetin seinästä läpi. Noni, mun se pystyy, mä otan kuvan sinusta. Päätä! No ei, kun se häviää. Mistä se tulee? Sieltä se tulee, niin. Minäpä huomasin sinut tällä kertaa. Niin, oho! Ei, mikä kuva! Se oli kyllä nätti kuva, pakko myöntää. Tule tänne! No kun se häviää, kato. Nyt se häviää, niin. Se yrittää olla ovela haamu. Vähän niinku Kasperi haamu. Mutta eikö se ole itse vähän kivempi haamu, se Kasperi? Missä se on? Mä jees, kyllä niin sattuu. Niin, odotetaan uskua vielä. No ei oo se turhaa painoa. Turhaa kuulit yhden filmipalas. No justiin, sulla on taas... Itse sille ei se oo käsi tosiaan, siksi se huutaa, että mä oon arvossa. No shit. Logiikka taas. No, it hurts my eyes, please. Mistä se tulee? Tossa nyt lähellä, mutta taas tää kamerakulma on semmoinen, että mä en tiedä missä se on. Missä se on? Nyt se pukasi jonnekin. Älä sano, että se pukasi jonnekin. Ei pukannut! Ei liian myöhäistä! Se oli niin ovela, se oli vaan niin helvetin ovela. No joo, kato sinne vaikka. Se hävis. Hei, lopeta se jatkuva teleporti. No sieltä se tulee, niin minä huomaan, kato niin. Nyt sä kyllä kuolet, my arms. No et kuole. Tai siis, mikä on suomalaisena tähän onkaan, siis jonkinlainen... En kyllä nyt en tiedä yhtään, mikä sana tässä on oikea. Diamond Stack Key. Okei. Okay. Siis mä en tapa niitä, vaan minä... poistan ne tästä maailmasta. Jonkinlainen rituaali. Something in the drawer. No. Oliko tuo jotain suoraan sitä vittuulla mulle, jos nyt ihan suoraan sanotaan. Haluatko medisiitiä? Oliko paha tappelu? Hahaha, siinä on vähän lisää energiaa sinulle, niin. Joo. En kyllä nyt saa sanaa päähän tosiaan, mitä mä koitan tässä hakea. Se ei ole siis... Mikäs täällä on? Fendi Glowing Crystal, okei. Okay. No, Spirit Orb. Peli palkitsee tosta paskasta paikasta. Me ollaan kyllä ennen kuunneltu nää, mutta... No joo. Yeah, we promised, ja tää oli se, että... Mitä se nyt huutaa? Joo, I have to get back, se kuunneltiin kerran. Mikä tää oli? Sekin me kuunneltiin kerran. Entäs tää? Tää uusi homma. Sitä me ollaan ainakaan kuultu. Will be
The village will be... Sieltä oli tosiaan village. Joo, kusipää on tulossa, kannattaa varoa. Mikin pelästyisi, jos joku huutaa sitä. Kusipää is coming! Kusapi! No niinhän sano! Kuka nyt väittää vastaan taas siellä ruudun toisella puolella? Jumalauta! Durpi tulee vielä tommosille, niin. No pitääkö meidän mennä takaisin tänne niin sen aaveen luokse? Sano, että hello, I'm back, bitches. Kato, eihän sitä enää ole täällä. No, yhtäkkiä se sitten onkin. Älä tule tänne päin, mene pois. Mä en halua katsoa sun naamaa, se on niin vanhanaikainen, lalala. Vanhanaikainen. Nyt ei tossa ole yhtään mitään järkeä, mutta ootteko huomannut jotain? Ei ole tullut yhtään ainutta hidastusta vielä tässä pelissä, joten ehkä se scaling-ongelma ratkaisi. Ongelman. Hyvää suomea taas näin aamuyöstä, että tuota... Se scalingi auttoi tähän ongelmaan, näin. Muodostetaan oikea lause Suomessa. Pistäis tonne save. Se on itseasiassa aika hyvässä paikassa toi save. Laitettu just semmoseen kohtaan, että sitä voi käyttää useampaan kertaan järkevissä otteissa. Ei nyt ole kyllä tässä mun lauseessa mitään järkeä. No, se on tämmöstä tämä pelailu, kun koittaa itekseen höpöttää keskellä yötä ja naapurit kattoo ikkunasta, että mitä helvettiä sä oikein sillä teet. Toi nyt pitäisi olla ainakin vielä lukossa tämä ovi täällä. Kyllä, the door is stuck fast, koska sillä taustalla on mikkihiiri. Mennäs tänne oveen näin. Mikkihiiri. Miettikää, kun semmonen aave tulisi vastaan. Se olisi kyllä kieltämättä aika pelottava. No en kerenny ottamaan kuvaa, niin kun se oli niin nopea. No. Oi. Piti olla taas sekunnilleen niin hemmetin nopea, että olisi saanut sen kuvan, mutta ei minä ole tämmönen koulutyttö pikkunen tyyppi, kun minun pitää... No mikä siinä nyt on maassa? Herää. No. Häh, oliks jotain erikois... Joku siinä niinku välähtelee, mutta en mä tiedä. No, ole sitten siinä, ei minun kiinnosta. Ei kiinnosta, mennään tänne. Joo. A key is covered with a dark substance. You unlock the door with a diamond stack key. Ja täältä löytyy mitä? Täältä löytyy paljon nukkeja, niin. Minun lempiareenani. Miksi täällä on nukkeja? Mayu. Mio, what happened? Someone was calling me, telling me to come back and perform the ritual again. The ritual? Stay with me forever and ever. Mm-hmm. Of course, we promised. For now, let's get out of here. Chapter 4. Forbidden Ritual. Niin, mitäköhän rituaalia siellä on? Butterfly Diary 1. Munakata'n his teacher came to the village today. He said he was worried about Itsuki and came to help. But I can't tell outsiders about the village. Itsuki's locked up in the storehouse. I doubt he'll be allowed to talk with an outsider. Mr. Makabe made a picture of us with his picture box. My face looked strange, but it was interesting to see. He's probably going to be XX because our cleansing isn't finished yet. Before that happens, we have to help him escape. If I can become one with you, yai, I'll be happy. That's the only thing that matters to me. Warp twins. A photo was loose inside the diary. You put the butterfly diary and photo warp twins in your file. Okei. Okay. Joku ihme. Ihme kuva siellä jostain kaksosista, jotka nämä on. Sori, se oli minä.
Voidaan ottaa jostain kuva, mutta tuolta noin. Miten sieltä näkyy? Something shows in the photo. It looks like the same doll. Se ei hävinnyt. Se ei hävinnyt. Otetaan uusi kuva siitä. Looks like the same doll. There are dolls on display on a large doll stand. This must have been a girl's room. The dolls are falling to pieces now. Some of the dolls are even missing their heads. Jaa, eli täällä on varmaan joku salainen käytävä sitten, niin. No, odotetaan Maiju mukaan ja... Onko tässä ulkopuolella joku... Nyt se on hävinnyt se yksi siitä, tietenkin se on hävinnyt. No ei oo hävinnyt, siinähän se on vielä. Siinähän se on joo vielä. Mut miksi se on siinä? Tää vähän pelottaa minua. Minä olen pikkutyttö, minun pikkuinen. No nyt se herää. Tietenkin se herää siitä. Kattokaa ne. Minä syö sun pään irti. Ei, en saanut. En saanut, helvetti soiko. Ota kuva. Vitsi kun mä en oo tarpeeksi nopea noitten mun liikkeiden kanssa. En vieläkään ollut tarpeeksi nopea. Tuo on niin pieni toi chanssi saada oikeesti tota kuva tosta. Nyt se hyökkää tonkin. No nyt mä saan sen takaraivosta kuva. Fatal frame! Mihin se meni? Where the fuck did it go? Tule tänne pikku tyttö. Tule tänne, niin. Missä sinä olet? Pääsikö minä takaisin sinne sisään? It seems... Paits... Shut up, shut up, shut up, shut up! No siin oli kyllä sulla kuva. Fatal frame! Woohoo! Taas fatal frame. No niin. Tappava kehys. Missä se on? Minä menen vähän hiplaamaan Maijua tänne. Maiju, katso, heti tulee toi muija tuolta esiin. Mielestäni tykkää jonkinlaista tyttöön välisestä seksuaalista suhtautumista. Hei, tuus tänne! No ei, kun minä hyökkään Maijun kimppuun, niin minä olen kato... Bam! On your face, bitch. Hetkinen, mulla on joku... Se pussijuttu. Ilmeisesti se puskee sit taakse jatkuvasti. Olen tässä paikoillani. No nyt se raiskaa Maijua tuolla. Tule tänne nyt, hei! No en minä tule sinne, tulehan se. Miks se ystäis liikkeelle? Se on vaikka paikka. Näkyy vaan sen... Noniin! Mitä? Puolet sen ruumiista hävis yhtäkkiä. Siis Maiju. Missä se tulee? Sieltä! Noniin! Tämä on varsinainen tyttö, aave tämä. Se yrittää Maijua raiskaa. Mene nyt helvettiin sitä tieltä. Mene jonnekin... Ei kun minä itken tässä keskellä. Ei sattuu päätä. Noni, hyvä. Tämä vanha muori meni vähän ohi. Ehkä se onkin... No, en mä tiedä, onko se nuori vai vanha. Kato, kun se ei liiku. Nyt se kääntyy. Hui saatana, sinä et tule. Kyllä sinä tulet minua päälle. Noni, hyvä tuli. Se chanssi ottaa kuva on niin pieni. Tule nyt tänne. No niin, nyt mä saan sun kuvan ainakin. That had to be a fucking shot. Kyllä se on, se puskee sen taaksepäin, ei se mitään muuta. Ja se samalla vaihtaa paikka. Tossa näkyy muuten se äsken noin. Pää näkyy tuolta. Tule tänne. Noin, olet minun tyhmä lehmä, noin lehmä kuvalle. Sattuu! Sattuu! Saanko mä itse tarpeeksi muuten pojalla siitä, että pystyn nuppimaan? Joo, en pysty nuppimaan. Range on ihan... No en tiedä, ei tuolla varmaan tee yhtään mitään. Mitä toi sensitive itse asiassa tekee? Pro and shot range. Speak be charged. Mistä tässä yks on sensitive? Kultataan nyt pojaa, kun kerran niitä on, vaikka voitais kyllä uppia niinku kakkosleveliinkin tietysti jotain ihan tehokkuudena ansiosta, mutta ei sitten vissiin aina.
twin dolls' heads. They are old, but beautifully decorated. They're probably the heads of the dolls in that other room. Okei. Okay. Oh, la, anteeksi, tuo oli kyllä joku muu kuin pelin vika, tuo äskeinen laki ilmeisesti. Läksi jonkinlainen skanni käyntiin taustalla. Mennään tänne, pystynkö laittaa. The two hold must belong to these dolls. A sound came from the doll stand. It seemed that inserting their heads makes the mechanics starts to work. I hear something. The two chosen children shall be carried to heaven on the wings of a butterfly. The butterfly will save this village. Joo. Ja mun pitäisi löytää kaksi niinku oikeeta. Okei. Okay. Ja milläköhän logiikalla mä sitten nämä löydän tänne oikeisiin paikkoihin. Mulla on noin vähän aikaa tehdä tämän. Okei. Okay. No katsotaan. Tämähän on busle siis. Jonkinlainen buslettaja. Onko näillä mitään loogista? Nämä on kaikki samanlaisia nämä helvetin tyypit täällä. Odotetaan nyt sekaa esiin tästä. The dolls stop moving, maybe they stop after a certain length of time. Mä vaan katson näiden kuvia, että yksi noista on erilainen. The two chosen to heaven. Näyttääkö se tämä Fatal Frame-kuva täällä ylhäällä, mikä siellä on? Okei. Okay. Totta kai se... The twin sisteri. Eli ne pitäis saada tonne ylös. Joo, kyllä mä nyt tajusin, hei. Joo, mä... Okei. Okay. Two chosen children shall be carried to heaven, niin. Niin, kyllä, mä oon samaa mieltä. Ne pitää pelastaa, ne pitää äkkiä pelastaa. Muuten tulee kato ihan täysin, niin. Katsotaan, jos mä saan sinne jotenkin tonne ylös pistettyä, noin, ja sitten... No, ei se ihan näin mene kyllä, mutta... Noin, ja sitten laitetaan tuolta vaikka noin. No voi helvetti. Ei! En ollut tarpeeksi nopee. Dammit! Se oli just oli ihan viimeisellä kohdalla siellä. Oli kumminkin oikea idea mulla tuolla. Two chosen dolls should be carried to heaven, niin. Butterflies. Mene sit ylöspäin sieltä lehmä. Noin. Lehmä. Noin. Etäs kyllä paljon aikaa, että pitää pikkusen kiiruhtaa. Nyt pitäis saada se oikeus, aika riittää vaan. Noin. A sound came from the small drawer in the doll stand, as if it just unlocked. Okay, there's something in the drawer. A butterfly key. A butterfly design is carved on the wooden key. Okay. Nyt se suutousin, niin he olisivat hiljaa siinä. Pelottaa muutenkin tää peli, ja toinen pitää huutaa korvaa, että voisi topi. Aaveet hyökkä mun kimppu ja suomun niska ja pään irti kokonaan, niin. Pelottaako sinua jo? Minua ainakin pelottaa, niin. Pissi tulee pöksyyn, pitää vaihtaa vaatteet. Siellä taas vilkkuu joku, niin. No mikä tämä on? Anna se mulle. Kuros avaa house map. An old map is on the table. It wasn't there a second ago. No ei ollut kyllä. A book was underneath the map. The twin girls of the house gave me a map that shows a side door.
They said that the hidden ceremony is near and I should escape out the side door during the night. They left so quickly I couldn't even ask them about it. The other people in the house are acting normally. Was there some ulterior motive behind the generous hospitality? Just to be safe, I will tell Munakata to go home ahead of... Mitä siinä luki? En tiedä. Älä, älä jätä minua, ole Miiju. Niin. En minä... Tule nyt tänne, lehmä. Jaksa katsella tommosta. Kukaan pitää vaan pyörisin. Minua pelottaa niin paljon, ei. Miksei muuten tätä... Miksei tätä muuten pelota? Tulee mieleen, että miksei meidän pääsankari tosiaan pelota. Se on vaan silleen, että minä olen täällä pelastamassa vaan omaa siskuani, mutta ei mitään muuta. Tässä ollaan aaveita tapettu jo muutaman tusina, mutta eihän sekään minua pelata yhtään. Näihin jänniin tunnelmiin jatkuu. No, milloinkin loppuu tämä pelailu. Täksi kerraksi. Ja näyttää siltä, että FPS-ongelma tuli kuin tulikin ratkaistua, joten paljon miellyttävämpi on pelata. Tosi mun reflektit ei oikein pysy perässä tuossa noissa aaveitten kaappauksessa. Mutta se on ihan eri asia. Joo. Seuraavaksi mennään Black Mirror 3 maailmaan, joka jäi varsin jännittävään kohtaukseen. Ja ehkäpä joskus voisi jatkaa sitä Neverwinteria kanssa. Onhan sillä MacPixelikin sieltä satunnaisia pelailuja, jos ihan tylsää joskus tulee, mutta joo. Katsotaan tosiaan seuraavilla kerroilla, mitä sinne tupeen tulee, koska on ollut vähän random settiä tässä viime päivinä ja viime viikkoina. Seuraavan kertaan. Se on moro.